Hei kaikille, moi kaikille. Mä oon Tanja, Enkelituuli. Ja mä oon Sanna. Ja tervetuloa videon pariin. Ja tänään mä ajattelin, me ajateltiin, että me voitaisiin tehdä sydänsakran avaus. Eli ota oikein hyvä asento. Laita jalkapohjat lattiaa tai maata vasten. Maadotetaan ensin oikein kunnolla. Eli laita silmät kiinni. Ja tunne, kuinka jalkapohjistasi kasvaa oikein paksut kultaiset juuret maan keskipisteeseen asti. Muista hengitellä oikein syvään ja rauhallisesti. Ja nyt pyydä arkkienkeli Sandalfonia